Tervehdys taas. Simputtajan seikkailu. Viimeiset chapterit menossa. Tarkoitus olisi päästä tästä urakasta pikkuhiljaa ohitse. Se tekniikka, millä me ollaan tämä videosarja tehty, on ollut kyllä sanalla sanoen vähän heikkolaatuinen minunkin mielestä. Aluksi tuli aloitettua vähän turhan hitaasti ja sitten tuli skipattua ihan tuhottomasti, joten tästä on kyllä todella rikkonainen videosarja tullut, mutta ainakin jonkinlainen oppikokemus nyt sitten itsellekin, jos tehdään jostain vastaavan genren pelistä videota, niin tietää sitten samat sudeiden kuopat välttää. Mutta tuleepahan nyt jollakin tavalla tehtyä. Siinä tuli hirveästi vahinkoa sisään. Vähän ei rupea jännittää, mitä tapahtuu. Oli shoutitkin heittämättä väliin pikkusen. Olisi voinut silläkin mitikoida tuota vahinkoa, mutta loppui hyvin kaikki hyvin. Tänään siis tarkoitus sulkea ainakin nuo portaalit ja sitten katsoa, tehdäänkö vielä sen jälkeen muuta. Riippuu aika lailla siitä, kuinka kauan tässä hommassa menee. Tosi meillä oli sen verran hyvä tuuri, että ensimmäinen portaali löytyi siitä heti viereisestä kohtaa. Ne portaalit on siis piilotettu niiden omituisten punamustien klönttien alle. En osaa niitä sen paremmin kuvailla. Kaikilla joku nimikin siinä taisi olla, mutta jäi lukematta. Ei tämmössä pelissä ole aikaa pysähtyä lukemaan. Korkeintaan ehkä vähän kuuntelemaan. Mutta nämä on siis niitä portaaleita, joiden kautta nuo demonit sitten pääsee tänne High Heavensiin. Se pitäisi nyt sitten sulkea. Nämä kannattaa nää Hammer Smashin. Okei, nyt pikkusen vähemmän ne löy. Mä oon näihin kuollut parhaimmillaan kerrasta. Ainakin hellillä mä kuolin näihin kerrasta ja varsinkin silloin aikanaan Infernolla, mutta ei ne näköjään nyt enää ihan niin kovaa lyönyt. Kuten eilisen videon puolella sanoin, niin en jää sen enempää näitä luuttailemaan, vaikka kovasti mieli tekisikin. Vanhat tavat kuolee hitaasti, mulla on se ongelma näissä just, että mä pysähyn vähän turhan paljon luuttimaan semmoista tavaraa, millä ei oikeasti ole minkäänlaista markkina-arvoa. Varsinkin sitten, jos tällainen videolle nauhoittelee, niin ei kyllä todellakaan kannattaisi joka ikistä sinistä itemiä kerätä ja käydä kaupungissa tuhoamassa craftausmateriaaliksi siis, mutta yritetään nyt välttää sitä. Corrupt Growth. Se oli niitten nimi. Ei ollut sentään kahdessa peräkkäisessä paikassa. Mutta, mitäs? Mulla tuli äsken asiaa yhteydestä joku asia, mitä mieleen, mikä se oli. Se oli se tavaroitten hajottaminen, eli vovitermein disenchanttaminen. Tässä taisi olla salvakointi. Se muistaakseni tuli 1.08-pätsi nimittäin tuossa toukokuun alkupuolella. Eli noin kuukausi sen jälkeen, kun se ennen tätä sarjaa, eli se 11 video, kuukausi about sen jälkeen tuli uusi pätsi tähän peliin. Mä en ole ihan 100 varmasti nyt muista, mitä kaikkea se tekikään, mutta ilmeisesti noissa questi-pupeissa, mitä ikinä nyt onkaan, niin niissä pitäisi nyt olla vaihtoehto, että pystyisi kaikki mahdollisen väkeistä rikkomaan yhdellä kertaa, mikä toki säästäisi kovasti aikaa, mutta en mä viitti senkään takia. Mulla ei nimittäin ole ihan hirveästi aikomusta varmaankaan sen jälkeen, kun me saadaan Diablo kaadettua, niin jatkaa tämän pelaamista. Ellei sitten jotain omituista tapaa. Nyt käydään nyt kattoon kuitenkin. Me oltiin tässä näin lähellä. Tää on hetkinen. Täällä joku Keinin kirja. Rikkooko tämä kaiken nyt sitten? Joo. Ja näköjään tutkikin, mitä nää oli. Aika jännä. No, ei meidän tarvitse sitä sen enempää käyttää. Keltaiset itemit, vaikka katsotte mun kieriäkin, niin joo, mä oon lähinnä keltaista päällä, mutta mä en vitti ruveta arpomaan sitä, että sieltä tulee niitä statteja, mitä mä itse tarttisin, jotenka jätetään ne luuttaamatta ihan kokonaan. Otetaan vaan legendarit ja setti-itemit.
talte, jos niitä sattuu putoamaan, plus sitten ne ringit ja keltaiset ringit siis ja Tome of Secretsit, koska niitä saa vielä jotenkuten fiksusti myytyäkin. Mut siinä patchissa tosiaan oli tuo näköä, että kaikki pystyy kerralla tuhoamaan. Sen jälkeen se ehkä se tärkein uudistus niille, jotka tätä ihan aktiivisesti pelaakin, oli siinä, että tuota monstereitten, mikäs nyt onkaan tolle densitylle tiheys, sopiiko se tähän nyt suomennettuna, mutta mopea kuitenkin paljon tiheemmin noilla hankalemmilla Monster Powerin leveleillä ilmaantuu, mikä siis meinaa sitä, että pystyy entistä enemmän vihollisia tappamaan lyhyemmässä ajassa, mikä siis tuota farmausta tietysti nopeuttaisi. Siitä ei ole valitettavasti meille mitään hyötyä, koska mun pildi on aivan hirvittävä, kieri on vielä hirvittävämpi, ja meillä ei ole todellakaan pienintäkään asiaa tuonne vaikeimmille Monster Powerin leveleille varmaan missään vaiheessa. En tiedä, jos joku Diablo-kärpänen myöhemmin puree, milloin mun pitäisi sitten päästä tuota pelailemaan. Mitähän mä muuten eestakaisin sompailen tässä? Pitääks mun mennä tonne, mihinkä toi nuoli osoittaa? Onks mun kuin kaksi portaalia jo sulkenut? En kai. Vai pitääks mun mennä jo eteenpäin? Mun mielestä tää sanoo nimittäin, että et sä voi vielä mennä, että pitää toinenkin löytää. Ei, kyllä se antoi mennä eteenpäin. Ehkä se oli täällä sitten. Tai sit mä oon jo niin sekaan, että mä pysyn itekään kärryllä, mitä me ollaan tehty. Mutta jos ei tuontakaan, niin kuin ei löytynytkään, niin ollut portaalia, niin skippaillaanpas taas sitten siihen kohtaan, kun me se löydetään, niin päästään fiksulla reippalla tahilla taas tätäkin videota tänään eteenpäin. Joka oli sitten siinä ihan vieressä. Okei. Näin meillä täällä tänään. Mutta käydään täältä kans sulkemassa tämäkin portaali. Siellä tulee semmonen samanlainen nuijamonsteri. Hämmöri jotain, mitä Hammer... Ei se Hammerfell ollut. Toi kuulostaa joltain roolipelin kaupungilta Hammerfell. Tästä mä sekoitan Game of Thronesin Winterfelliin tänkin. Mikä on hyvinkin mahdollista. Näin nimittäin supertehokkaasti. Game of Thronesit kattelin tuossa jokunen viikko sitten. Kaikki kolme kautta putkeen. Kyllähän se kehujen arvoinen todellakin on. Tykkään siitä suht rauhallisesta etenemistyylistä ja siitä kuinka isoa hahmokavalkaadia on pystynyt käsikirjoittaja pitää vielä jotenkuten kuosissa. Toki sieltäkin on jo porukkaa putoillut pois, mikä on myöskin hyvä asia mun mielestä. Mikään ei mun mielestä sitä fantasiaelementtiä pilaa sen pahemmin muuta kuin se, että kukaan ei koskaan kuole mistään. Siinä puuttuu sitten se kuolemanvaara kokonaan, mutta sitä ongelmaa ei ainakaan Game of Thronesissa ole ollut. Sen enempää mä en oikein edes olekaan TV-sarjoja viime aikoina kattonut. Mä en ole oikein semmoinen ihminen, joka fanittaisi mitään TV-sarjaa sillain. Mä yleensä aina sitten katon isompana könttinä kerrallaan jotakin, jos jotakin katson, mutta en odota joka viikko yleensä uutta jaksoa. En tykkää odottamisesta. Siitä päästä eteenpäin, nyt se vilkuttaa jo tonne eteenpäin, että päästäis taas kulkemaan. Mutta toimiiko se nyt sitten ihan tolla tavalla? Kans toimi. Kohta vois eliittipäkkiä tulla sillain tilauksesta. Ois voinut ehkä päätelläkin, että ne oli vähän eliittipäkioloisia mupeja muutenkin. Meinasin sillä tuo tosiaan sitä, että oli tuon valoristäkki putoamassa. Että kun sen päästä, niin saadaan se resetoitua sillä, kun nämä tästä lahdataan. Siinä kun analysoitte, kuinka paljon tuolta vasemmasta pallurasta tuolta helttiä lähtee, kuinka vähän vahinkoa mä näin teen, niin
pikkasen paremminkin tähän hommaan. Olisi vielä voinut valmistautua, mutta mä en enää millään jaksanut grindata yhtään enempää tuota kolmosaktia tällä, jotenka mennään nyt tällä tyylillä loppuun asti ja ollaan sitten tyytyväisiä. Tavoitehan oli tosiaan silloin 7 kuukautta sitten, vai milloinko se ykkösen osa mahtukaan tulla, niin silloin oli tarkoitus, että kunhan vaan päästään loppuun asti tämä, eli Diabloon asti, ollaan sitten tyytyväisiä. Siitä ajattelin pitää kiinnikin. Sitten se olisi tietysti ihan eri homma, jos jäätäisi grindaamaan kohti Paragon level 100 ja hommattaisi best in slot gearia, mutta mä en tiedä, onko ikää tullut vastaan vai mikä. Mä en enää millään jaksa grindata sillain niin kuin ehkä joku 6 vuotta sitten olisi ollut vielä. Tekee mieli sitten jo jotain ihan muuta pelata. Mitäs meillä sitten seuraavana olikaan luvassa? Meillä täällä Tyraeli. Miten se nyt näin suomalaiset tää laustankaan ne vastassa. Tietysti käy jää sua kuuntelemaan, mutta kerrohan nyt mitä kummaa täällä oli vastassa. Tässä ei taida ihan olla bossia vielä lähellä, mutta ei oo tämä nimittäin ainakaan vielä. Jotain välivideo omasta kuitenkin. You! Your kind does not belong here! If I see you again, you will die. Pay him no mind. This... Diablo seeks to corrupt the Crystal Arch atop the Silver Spire. If he succeeds, heaven will fall. Everything has led to this moment. Tyrion and I will fight our way to the top, where I will finally confront Diablo. Semmosta. Ei pistetä ihan vielä poikki. Mä en oo nyt ihan varma, kuinka kauan mulla tässä mahtaakaan vielä mennä, mutta pusketaan ainakin pikkasen matkaa vielä tästä eteenpäin. Nimittäin ihan viimeiselle videolle mä en ajatellut ihan hirveästi mitään muuta jättää kuin tuon Diablo Fightin pelkästään ja loppuhypinät. Puhuuko se liian siellä vielä jotakin? No, nyt se ei ainakaan puhu, mä en nimittäin kuuntele. Mulla on äänet taas niin pienelle, että mä kuuliskaan, vaikka se jotakin sanoisi. Tässä kohtaa tulee jo aina joku random näistä juonellisesti tärkeistä henkilöistä vastaan. Muun muassa nyt tämä ruudulla näkyvä Jolton Kulle, joka oli kakkosaktin puoliväli bossi. En tiedä, näytinkö mä sitäkään koskaan edes pienenä klippinä, mutta se esimerkiksi tulee ja Magda saattaa tulla ja tässä kaikkea muuta sinä nyt sitten mahtaakaan tulla, josta sitten jonkinlainen bossi spawnaa. En ole ihan varma, onko niillä mitään erityisiä abiliteja sen mukaan, kenestä NPCstä se spawnaa, mutta pikkusen erilainen tuo dialogin pätkä siinä aina tulee sen mukaan, kuka saattaakaan vastassa olla. Tästä kohtaa, kun mennään eteenpäin, hyvin sokkeloista, mutta ei oikeastaan mitään uuden tyyppisiä monstereita ole vastassa. Mitenkö me voidaan suht huoletta taas tämäkin kohta skippailla. Täällä näitä enkeleitä tosiaan aika reippain määrin seivästettynä omituisiin asentoihin. Pikkasen luuttia pudottaa, mutta ei meillä nyt ole valitettavasti aikaa jäädä kaikkia pelastamaan. Ei sitä loppuprosenteissa meille kerrota, kuinka monta me
vastaan tulleista enkeleistä pelastettiin, jotenka ei pitäisi mitään kumantunnon tuskiakaan sen suhteen olla. Tää on tosiaan vähän arpomista, mihinkä suuntaan täällä pitää mennä, joten siitä johtuen taidetaan vähän skippailla taas johonkin fiksumman näköiseen paikkaan. Ihan vierestä löytyykin vähän ylimääräistä härpäkettä. Meillä on nyt nimittäin yksi eliitti ja yksi eri päki vastassa, ja mulla menee nyt sanat ihan sekaisin, koska nyt on tosi paha paikka. Nyt lähtee, voi lähteä nimittäin henkikin, ellei me päästä täältä pikkuhiljaa pois. Mistä me tultiin? Mennäs tähän suuntaan. Ei. Päästä. Joo, me ei kyllä noille pärjätä sitten millään yhtä aikaa. Joten nyt heitetään pieni teleportti taaksepäin. Me ollaan hetken aikaa haavoja. Mietitään sitten mitä tehdään. Siinä oli tosi paha paikka. Ikinä ei kannattaisi hardcorella lähteä haastaa riitaa, jos tulee oikeasti tuommoinen kaksi yhtä aikaa. Siellä saattaa nimittäin tulla niin mielenkiintoiset nuo abilitit, mitä niillä eliteillä ja muilla on, että hengenlähtö saattaa olla ihan muutamasta kymmenyksestäkin kiinni pahimmillaan. Onneksi mulla toi Tsaarakki on. Mulla oli se liippi silloin aikanaan kanssa, mitä tuli käytettyä. Mutta meidän pitää jonkin verran vahinkoakin pystyä tekemään. Käyn pikkasen pyörähtämässä tuossa uudestaan. Katsotaan, saataisiko me jotain näistä hengiltä. Nyt me ollaan nimittäin tuotu ne niin lähelle tuota teleporttimesta, että jos mulla iskee tosi paha paikka, niin mä pystyn kuitenkin vielä pakenemaan suht vaivattomasti. Tarkka saa olla. Otetaan tämä keywardeni saada tästä alta pois. Jotain muutosta näille keywardeneillekin mielestäni tehtiin. Jotain uutta ne, tai jotain muuta ne pudottaa, mitä niillä ennen ei tapana ollut, mutta en sitten muista, mikä se mahto olla. Pieni hetki oottelen, että heltit täyttyy taas ja no, ei nyt oikein muuta odotettavaa olekaan. Ei mulla pitkiä cooldowneja oo. Mulla oli se mikäs se nimi olikaan. Vitti ruveta vaihtamaan tässä kohtaa sen takia, mutta Wrath of the Berserkerhän mulla oli silloin jossakin vaiheessa pitkä CD, mutta mä en sitä viittinyt silloin aikaisemmin käyttää, koska kaikki kuoli niin nopeita muutenkin alta pois, mä pystyn sitä silleen tehokkaasti hyödyntämään. Nyt se olisi ehkä kohta taas käytännöllisempi. Silloin aikaisemmin meillä oli tuo. Niin vihaisesti tiirään tuota mun helttitilannetta koko ajan, ettei mitään omituista pääse tapahtumaan. Mitään kummaa mulla oli mielessä. Apua. Mitä mä olin sanomassa? No, oli mitä oli. Ei se varmaan hirveen tärkeetä sitten ollut, jos mä sen noin nopeita onnistun. Eikö niin? Niin. Aikanaan oli se systeemi, että näillä eliteillä oli enrake-systeemit. Eli jos liian kauan käytti aikaa, niin ne sitten teki vastustaja, tai siis ei vastustaja, mutta meihin niiden vastustajahan me tietysti ollaan, eli periaatteessa oli ihan oikeat termit. Mutta siis yhdessä vaiheessa se homma toimi sillä, että jos liian kauan käytti aikaa, olisi ollut 3 minsaa, sen jälkeen meihin tuli semmoinen bleed-efekti, mikä vahvistui koko ajan, johonka sitten kuoli. Kuoli, jos ei niitä ehtinyt tarpeeksi aikaisin hoitamaan päiviltä. Sitä ei enää onneksi ole. Semmoista jännitystä tämän videon loppuun. Mä heitän teleportit tähän väliin, pistää video poikki. Huomenna pusketaan mahdollisimman lähelle Diabloa, kun päästään, ja ylihuomenna sitten hoidetaan
ehkä hoidetaan Diablo pois. Ei sitä tiedä. Äskenkin mennättiin kuolla. Ehkä me huomenna kuollaan ja mitä tahansa saattaa tapahtua. Toivottavasti ei. Mutta jännitetään sitä vielä ainakin huomenna. Toivottavasti yli huomennakin. Siihen asti näkemisiin.